No niin, tässä valmistetaan sitten vähän barentaita. Katos Klaussi, mitä sieltä tulee, vähän herkku. Todella hyvä laite tähän. Oi oi, minkä näköisiä nämä on jo. Kattokaa hei. Ui. Ihan mahtavaa. Kaiken näköistä tällä pystyy tekemään. Sitten aletaan paukuttaa kohti napaa. Olis metanoa ja persiljaa tuossa lautasella. Joo, tehtiin äsken toi tommosia varantaita tuossa. Oli ihan älyttömän hyviä kyllä. Tää on ihan mukava vehje. Nää on ihan sairaan hyviä kans. Pistettiin uuniin näitä maisseja. Sitten tehtiin tämmönen. Tässä on tämmönen auttava käsi. Saa sen hyvin tuon pois. Ja ihan siisti. Vähän tuli putsaamista, mutta tostahan lähtee pirun hyvin pois noin kaikki tarttumaton pinta noissa vuissa. Ja mahtuu hyvin pyöriin tuolla. Tää on kyllä ihan älyttömän hyvä peli. Ja tuli sit kans hommattu tonne semmonen 5 senttiä korkea vuoka. Koko mitan levyinen tuo. Se oli 25, 5,5 senttinen. 20 senttiä leveä ja pitäis mahtuu hyvin tonne. Sitten semmonen korin kans tuli siihen. Ihan älyttömän hyviä kyllä oli. Chef Matteo Merkkinen oli tää fryeri, niin kannattaa ehdottomasti hankkia tänne. Tää on todella hyvä. Kyllä olen tyytyväinen. Sittenhän tässä on toi. Pistetäs Tässä on monta valintaa sitten niinku kaikkea leipää pystyy valmistamaan ja lihaa, kanaa, kalaa ja kuivaamaakin pystyy kakkuu, leipoa ja pizzaa ja hedelmiäkin jotain tossa noin on ja tossa on lämmitystilaa ja hyvä peli. 200 asteeseen asti lämpeä ja 11 litraa on toi tilavuus tuolla, että sekin on aika iso. Sen takia mä vähän tää ostinkin, että toi saa sen buuan tonne hankittuu vielä, niin mahtuu hyvin tavaraa tonne. Enemmän kaiken näköistä, niin näytän sit lisää siitä vielä, kun ne tulee ne toisetkin kamppeet tähän näin. Niin mittojen puolesta pitäisi sopii tonne sisään. Kattellaan nyt. Toivottavasti sopii. Ei mitään näihin kuvia tunnelmiin, se on moro.